meillä on yksi peli. Voitolla mennään mekin jatkoon sinne samaan, minne se Valkonen. Pieni jengi, oma kannustuskuuto. Kaikki joukkueet, jotka tänään kannustavat omaa joukkuettaan. Rops sinisten keskentäpelaajaksi, eli Kandola. Helsingin Cupissa vedetään kolmatta päivää nyt. Mites teidän joukkueen turnaus on tähän mennessä mennyt? No se on mennyt ihan jees, mutta kyllä meillä on vielä paljon parannettavaa ja viimeistelyä voidaan kehittää vielä paljonkin. Mutta eikö se ole sellainen tilanne kuitenkin, että kohta alkulohko viimeinen peli tuossa alkaa, niin siitä voitto, niin jatkopaikka napsahtaa samalla? No totta kai, kyllä me nyt tämä vie. No niin, hyvä. Mites miten Rovaniemen pojat on viihtynyt täällä Helsingissä? Mitä muuta olette tehnyt, kun pelannut futista? No, leppäilty se aika ja pietty hauskaa ja syöty tietenkin ja juotu ja nukuttu. Siinähän se menee. Onko sä MM-kisoja päässyt seuraa yhtään? Totta kai, eilen illalla. Valvoitteko loppuun asti? Kyllä, tietenkin. Tuossa tuli valmentajalta äsken hyviä ohjeita, niin miten hän ohjasti tuohon viimeisen peliin? Että nyt keskitytään siihen, että no keskitytään voittoon ja sitten tietenkin pelataan nyt vähän parempi peli. Ropsi laitapuolustaja Roope Karjalainen. Kokeiltiin pelipaikkaa vähän ylempää, se tuntui toimiva aika hyvin. No ihan hyvin. Ei ole tullut maaleja pitkään aikaa, niin kiva saada taas. Niin, hei, sä teet 2 maalia, 1-0, 2-0. Kerro, mitä nämä maalit tuli. Käydään eka ensimmäinen läpi. No siinä ekassa mä sain syötä sieltä laajasta ja sitten mä siirsin vasemmalle ja sitten sijoitin alakulmaa. Toinen oli aika samankaltainen. Joo, näette maaleja molemmat. Hei, teillä on, eikö tää muuta tarvittanut sitä jatkopaikkaa varmaan? Joo, kun voitettiin, niin päästiin sinne jatkopaikkaan, niin kiva pelata kyllä. Mites voittoa tänään juhlitaan? No, ei mitään ihmeellistä, mennään nyt syömään ja tosiaan. Sitten hotellille leppäämään. Leppäämään, okei. Ja sitten sen jälkeen niin pirteänä taas jatkamaan turnausta. Joo. Kiitoksia ja onnea koko Ropsin porukalle. Joo, ja terveisiä vaan Lappiin. Kiva. Kiitos.